Hyvää huomenta. Pörsseissä on nähty korjausliike, joka onnistui säikäyttämään sijoittajat pitkän tasaisen nousun jälkeen samalla tavalla kuin talvi yllättää autoilijat. Mediassa mainittuja syitä hermostuneisuudelle on muun muassa maailman velkaisimman kiinteistökehittäjä Evergranden eskaloituva sotku, joka uhkaa läikkyä viereisiin pöytiin Kiinan supervelkaisella kiinteistömarkkinalla. Jos koronakriisi synnytti päivässä sosiaaliseen mediaan tuhansia pandemia-asiantuntijoita, on Evergranden nousu isojen medioiden otsikoihin synnyttänyt tuhansia Kiina-spesialisteja, eli mielipiteitä ja kommenttejahan yksityissijoittaja saa käsinsä aivan loputtomasti. Keskuspankkien rahapolitiikka on kiristymään päin, ellei talous heikkene oleellisesti. Inflaatio ei välttämättä olekaan niin ohimenevä ilmiö kuin on toivottu. Velkakatto lähestyy. Yritysveroa ollaan mahdollisesti nostamassa Yhdysvalloissa, mikä vaikuttaa tuloksiin tietysti negatiivisesti. Osakemarkkina on noussut rajusti ja monet sijoittajat ovat haukaneet paljon riskiä sinne salkkuun. On luonnollista, että markkinalla saadaan jossain vaiheessa vastareaktio tähän riskinottoon. Näiden lisäksi nythän on syyskuu, mikä on tilastollisestikin heikkoa aikaa osakemarkkinalle. Laskupäivät herättävät huolta ja ahdistusta etenkin aloittelevissa sijoittajissa. Vaikka suurten yleisindeksien tasollahan ei ole nähty vielä oikeastaan minkäänlaista laskua, niin esimerkiksi suomalaisten pienyhtiöiden indeksi on laskenut elokuun huipuista noin 15%. Tämä kuvannee paremmin nuorehkon ja riskinottohaluisemman sijoittajan portfoliot. Monesti kannattaa katsoa asioita toisinpäin tai kääntää rattia, niin kuin Kamuksin Kalliokoski sanoisi. Helsingin pörssin pienyhtiöindeksi on jo laskenut se noin 15%, mutta se on edelleen 130% korkeammalla, mitä se oli koronakriisin pohjalla. Ehkäpä ihan tämä kaikki rakettimainen nousu ei ollut perusteltua ihan näin nopeasti. On ihan normaalia, että osakkeet ottavat välillä happea. Laskupäivät onkin hyvä paikka tarkastella omasta salkusta löytyviä yhtiöitä ja omia tuntemuksia niiden kanssa. Jos jo muutaman pinnan lasku ahdistaa, ei välttämättä tunne omia yhtiöitä tarpeeksi hyvin. Tai ahdistus voi kertoa siitä, että osakepaino on liian korkealla omaan riskinsietokykyyn nähden. Se ei ole vakavaa ja markkinallehan voi aina myydä ne omat osakkeensa, jos ahdistaa niiden omistaminen punaisena päivinä. Itse harrastin bulleromaisia paniikkimyyntejä ainakin ensimmäistä 5 vuotta siitä, kun aloitin sijoittamisen. Siihen ei itsessään kuole, siitä voi jopa vahvistua, oppia ja kehittyä. Yhtiöiden tutkiminen ja bisnesten ymmärtäminenhän tuo luottamusta ja vakaumusta istua niiden kyydissä. Omia tunteita ei voi tukahduttaa, mutta niitä voi kannattaa oppia ymmärtämään ja oppia elämään niiden kanssa. Paniikki oman pään sisällä ei saisi muuttua paniikkimyynniksi osakesalkussa siinä vaiheessa, kun alkaa osakeharrastus vakavoitumaan ja summat kasvamaan. Tai jos panikoit, niin sitten se kannattaa aina tehdä ensimmäisenä. Osakemarkkinalla ei auta panikoitua muiden jälkeen, silloinhan on jo auttamattomasti myöhässä. Hyvät pitkän aikavälin tuotot tulee helpoiten istumalla hyvien yhtiöiden kyydissä pitkään. Se vaatii hermoja, mutta ei mitään ajoitustaitoja. Ajoittaminen on vaikeaa eikä suurin osa ammattilaisistakaan osaa sitä mitenkään luotettavasti. Tärkeintä on löytää se oma tyyli ja itsensä näköiset firmat sinne salkkuun, joita on kiva omistaa myös pörssin heikompina hetkinä. Mainittakoon, että ainakin videon tekohetkellä aikaisin aamulla futuurit jo vihersi ja sijoittajasentimentin kapitulaatio on ollut äärimmäisen nopeaa, mutta Indereshän ei ota kantaa koko markkinan lyhyen aikavälin liikkeisiin. Puhutaan tällä videolla lisää muutamista mahdollisista tekijöistä tätä viime päivien kurssilaskun taustalla. Ensimmäisenä aloitetaan ilmeisemmästä eli Evergrande velkasopan uusimmista käänteistä, tai oikeastaan käänteiden puutteesta. Sitten vilkaistaan yritysveron nostoaikeita Jenkeissä. Sitten huomautan, että julkisen elvytyksen vaikutukset ovat loppumassa ja kääntymässä itse asiassa vastatuuleksi taloudessa. Kiitos tässä vaiheessa videon katsomista. Muista laittaa peukkoa ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Kiinteistökehittäjä Evergranden kujanjuoksun on annettu jatkua edelleen osakkeen sukeltaessa ja stressin levitessä läpi Kiinan finanssijärjestelmän. Markkinalla herääkin kysymys, missä vaiheessa viranomaiset ottavat sylinsä Evergranden ennen kuin muutkin velkaiset kehittyjät rusentuvat ja sotku leviää muillekin talouden sektoreille. Rahoittajat kun ovat säikähtäneet koko kiinteistösektorin tonttia, jota leimaa umpivelkaisuus. Pelkästään Evergrandella on vastuuta noin 3% koko Kiinan BKT:stä, eikä se ole suinkaan ainoa laatua. Kiinan rakennussektori kuluttaa 1/5 maapallon terästuotannosta ja yskä näkyykin jo rautamalmin hinnassa Aasiassa. Futuurit ovat puolittuneet lyhyessä ajassa. Kuten on usean otteeseen todettu näillä videoilla, kiinteistökehittäjällä on ollut hyvin tärkeä rooli Kiinan viime vuosien talouskasvussa, joka on perustunut osin massiivisiin investointeihin ja velalla läträämiseen. Niiden rooli ja valta lienee osasyy, miksi näihin ongelmiin ei ole aiemmin tohdittu tarttua isosti. Viranomaiset tietävät, ettei tätä tietä voi kulkea loputtomasti ja viime aikoina on soinutkin eri ääni kellossa viranomaisten kiristäessä sektorin regulaatiota. Asuntojen hintojen tolkutonta nousua halutaan suitsia, mutta ei niiden haluta antaa tietysti romahtaakaan.
Firmojen velkaantuminen yritetään laittaa kuriin. Mutta kuten päihteissäkin, niin äkillinen katkaisu velan saannissa on aiheuttanut melkoisia vierotusoireita markkinalle. Markkinoilla on valinnut käsitys, ettei viranomaiset anna kriisin eskaloitua isommaksi sopaksi, sillä se olisi hyvin kiusallista kommunistisen puolueen legitimiteetille ja otteelle vallan kahvassa. Nyt huolta herättää se seikka, ettei Pekingin suunnalta ole tullut oikein selvää viestiä, mitä Evergranden kanssa lopulta aiotaan tehdä. Mitä jos Käykinen Lehmanit eli viranomaiset arvioivat väärin käännyttäessään sairaan potilaan hoidosta pois? Tilanne pahenee kaikkien velkaisten kiinteistökehittäjien kanssa joka päivä, kun tähän ei puututa. Velkahan ei ole koskaan ongelma niin kauan, kuin velkainen saa uutta rahoitusta. Kun stressi pahenee ja luottamus häviää markkinalta, ei uutta rahoitusta ole enää saatavilla. Siitä likviditeetin kuivumisesta ne finanssikriisit ovat ennenkin lähteneet liikkeelle. Illuusio varallisuusarvojen kestävyydestä katoaa silmän räpäyksessä. Kiinassa on aiemmin nähty kaikenlaisia temppuja markkinan rauhoittamiseksi, kuten pakotettu rahastoja ostamaan osakkeita myyntipaineen hellittämiseksi tai kiristetty vaikka analyytikoita, ettei saa antaa aina negatiivisia suosituksia yhtiöstä. Nyt tällaisia toimia ei olla ainakaan vielä nähty. Keskuspankki on injektoinut ihan snadisti likviditeettiä markkinalle kylläkin. Sijoittajille tilanne on hieman kinkkinen, kun tilanteen ratkaisu Pekingin suunnalta voisi parantaa nopeastikin sentimenttiä, mutta toistaiseksi maan eliitti on ollut odotettua päättäväisempi kiinteistökehittäjän rusikoimisen kanssa riskeistä 5. Yksi syy monista syistä pakittavan pörssin takana voi olla alati todennäköisempänä horisontissa lyömäävä yritysveron nosto Yhdysvalloissa. Markkinahan rallatteli voimalla, kun Trump leikkasi yritysveroa rajulla kädellä presidenttikaudella ja vähän rationalisoi sitä verotusta. Luonnollisesti vähemmän veroa tarkoittaa enemmän rahaa omistajille, mikä paisuttaa tulevaisuuden kassavirtojen nykyarvoa. Nyt Biden aikoo tehdä päinvastoin. Veron korotus 21% 26,5% on näköpiirissä. Verotus on herkkä ja hyvin ideologinen aihe, joten korotuksesta saa riidellä kongressissa äkäisesti. Siten on epäselvää, mikä lopullinen verojen noston voimakkuus tulee olemaan. Toisekseen, kaikkia firmoja veronkorotuksethan eivät raasta samalla tavalla, koska ne pystyvät kikkailemaan ihan laillisestikin veroilla. Efektiivinen, eli todellinen veroaste poikkeaa hyvin paljon virallisesta. Yhdysvalloissahan on edelleen yksi maailman korkeimpia virallisia yritysveroasteita, kun huomioidaan osavaltioiden verokarhun kouraisuvoitoista. Mutta ainakin ennustemarkkinalla veronkorotusten todennäköisyyttä pidetään alati varmempana. Veronkorotusten todennäköisyys on jo noin 80% luokkaa. Olen aiemmin esitellyt näillä videoilla Bloomberg-ekonomistien arvioita veronnostojen vaikutuksesta tuloksiin, mikä olisi itsessään hieman negatiivinen. Täytyy muistaa, että näillä on idea osin rahoittaa Bidenin massiivista infrapakettia, mikä vuorostaan boostaa taloutta ja oletettavasti myös tuloksia. Siten nettona vaikutustuloksiin olisi suht neutraali koko SP500-indeksin tasolla. Liittovaltion vaikutus ei jää pelkkiin veroihin. Monien sijoittajien huomio on lähes yksinomaan keskuspankeissa ja niiden toimissa, kuten tietysti Fed. Kuitenkin jos mietitään, mikä pelasti talouden ja monien yritysten voitot koronakriisissä, se oli valtioiden päätös elvyttää hyvin rajusti. Toki sehän oli ihan reilua siinäkin mielessä, että valtiotaho oli myös se, joka päätti laittaa taloudet kiinni, toki ymmärrettävin perustein. Tämä elvytys takasi sen, että talouden kokonaiskysyntä ei romahtanut niin pahasti ja kriisin syvyyshän jäi melko vaimeaksi suurimmalla osalla kuluttajista sekä firmoista. Nyt tämä elvytysvaikutus kuitenkin kääntyy negatiiviseksi. Brookings-instituution yksikkö arvioi, että Yhdysvalloissa julkisen sektorin vaikutus talouskasvuun suhteessa vertailuajankohtaan on kääntynyt itse asiassa negatiiviseksi. Tämä mittari tosin arvioi vain suoria talouskasvuvaikutuksia elvytyksessä. Vaikka Bidenin massiivinen infrapaketti menisikin läpi, se ei ehtisi vaikuttaa tämän vuoden loppuun, eikä ehkä muutenkaan ihan niin merkittävästi, koska se jakautuu yksinkertaisesti niin monelle vuodelle. Totta kai julkisen elvytyksen ideahan on, että sen ensiavun jälkeen se potilas eli yksityinen sektori jaksaa taas jatkaa omilla jaloillaan ja silloin riittävästi voimia jatkaa talousekspansiota itsekseen. Kotitaloudet alkavat tuhlaamaan kertyneitä säästöjään ja firmat investoivat paisuvaan kysyntään. Ja näin se talous kasvaa. Siinä mielessä on ihan normaalia, että tuo vaikutus muuttuu negatiiviseksi talouskasvun kannalta. Mutta sijoittajan on silti hyvä huomioida julkisen elvytyksen tukialan poistuminen ja että tämä on itse asiassa fiskaalihistorian jyrkimpiä elvytyksen himmailuja koskaan. Talouden ylikuumenemisen vaara ei ainakaan näytä niin pahalta tältä kantilta katsoen. Index.fistä löytyy tänään muun muassa Telesten laaja raportti, jos se teknologiasykli lähtisi vihdoinkin liikkeelle. Sitten Ortexista päivitys kurssilaskun takia. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.